Tervepä terve! Se on täällä Tubets ja tänään tuli tällainen pikku ilmoitusvideo, eli tää on meidän uusi kanava. Me tehdään tänne kaikkia mopovideoita ja kaikkia korjailuja, ihan kaikkea mitä te vaan pyydätte. Ja tilakkaa ihmeessä, tää on sitten tällainen kanava, tällainen STT Boys. Ja sitten saa yhteyttäkin otettua sillä meidän deskissä lukee. Se on moro!